Näin. Ja vuorossa on hedelmäpelin testaus. Täällä alla on tekemäni ohjausyksikkö, ja tähän ohjausyksikköön tulee tässä vaiheessa vain sähköt kiinni tuohon power-liittimeen, ja kaikki hedelmäpelin toiminnot tulevat tuolta ohjausyksiköltä, jotenka tähän avonaiseen liittimeen kytketään kaikki napit ja hopperit ja rahalukot ja näin poispäin, jotenka voinkin nyt näillä kärkipihdeillä tästä oikosulkea starttinäpin pinnit, jolloin kiekkojen pitäisi lähteä pyörimään, ja samalla hetkellä kun painan tuota starttinappia, niin prosessori arpoo satunnaisluvut ja näyttää tuloksen tässä LCD-näytössä ihan selkokielisenä, että mitkä kuviot tänne pitäisi tulla. Jotenka kun painan tuota nappia, niin tulee mansikka 77, jolloin tänne pitäisi tulla mansikka 7 ja 7. Ja näin. Koitetaanpa vielä uudestaan. Oikosuljetaan starttinapin pinnit. Näin. Rypäle, melooni, ananas pitäisi tulla. Rypäle, melooni, ananas. Näin.